Jälleen ollaan jutulla. Oikein lämpimästi tervetuloa mukaan. Tänään me puhutaan ainakin huippu-urheilusta ja paljon muusta, mutta ennen kuin mennään jakson pariin, tee pieni palvelus ja käy ottaa meidän kanavat seurantaan. Tee se nyt. Mutta sen pidemmittä puheitta, eiköhän mennä jakson pariin. Taas mennään vieraana Harri Halme. Lähdetään ihan perinteisellä kättelyllä. Hei, hienoa, kun saatiin sut. Morjesta. Kiitos kutsusta. Hei, puretaan ensin lyhyesti tää. Tietysti nyt moni kuuntelija, jotka sut ehkä tietää ja tuntee, on kuullut sun aikaisemmin, niin voi huomata äänessä eron. Lähit tuolla se vähän rennomaan. Vähän rennomaan, joo. Reilu. No otetaan löysät pois heti alusta. Joo, ei mun sillä kukaan tunne. Mä oon taustapiru urheilussa ollut 30-40 vuotta, kun on niin sika vanha, niin on kerinnut kauan. Mutta joo, R-t ja S-t on vähän pyöreitä nykyään, kun 3 vuotta sitten niin löytyi kurkusta joku pirulainen, joka alkaa S-llä ja sitten ei saa toistaa liikaa sitä sanaa, niin ettei se mene iho alle. Ja nyt on 3 vuoden aikana pari kertaa vähän remontoitu kurkkua ja varmaan kaikki ihan hyvässä mallissa, koska monen muulla on käynyt paljon huonommin ja eihän sitä ikään tiedä kukaan, mitä huomenna tuo tullessaan, mutta ei auta muuta kuin kuunnella tätä hemmetin sössötystä, että koppa ei ole ihan, mä oon tietysti rennosti, mutta ei ole ihan helppo paikka, koska mä joskus kuulin Ylellä jopa vuosia sitten niiden tuottajien juttelevan, että mä oon syntynyt radioääneksi samettisen möreellä äänellä, niin mukama se mä itse niin ajattelen, niin sitten kato, kun rupeat yhtäkkiä sössöttämään, niin ylpeys on kovilla, voi perkele. No mutta kuitenkin summarum, niin tällä hetkellä kondis on hyvä. No joo, pitää reenaa hulluna joka päivä, että jos ja kun elämässä tulee taas jotain vastoinkäymisiä remontteja, niin sitten niistä pääsee nopeasti ylös, että tämä toka remontti oli aika kova ja sen mä tunnin sitten kuukaudessa niin kuin ihan periaatteessa normielämää vain ja ainoastaan sen takia, että on kovemmassa kunnossa kuin moni SM-liigakiekkoilija. Eikä ollut mitään piruulua lätkälle. Ei. Ja toi oli ihan hyvä merkkipaalu. Mutta hei, niin kuin sä sanoitkin tuossa, tai sanoit ehkä vähän vähättelevästi tuossa, että oot enemmän häärinyt taustapiruna, mutta pitkä oot ollut 35 vuotta huippu-urheilun kanssa, tekemisissä. Lähdetään nyt purkaan niin kuin... lähdetään purkaan urheilumanageroinnista ja urheilumanageri... Sana varmaan herättää aika paljon ihmisissä erilaisia ajatuksia. Mitä, niin kun, jos sun pitäisi tiivistää vaikka tänä päivänä urheilumanageri, mitä se on, mitä se tekee? Koittaa lyhyesti, niin tuot isoveden takaa suuresta maailmastahan nämä jutut tänne entiseen silloiseen Neuvostoliittoon ja nykyiseen sitten aika läntiseen Suomeen, jopa onnelliseen maahan, niin sieltähän ne kaikki tulee tavallaan. Niin kuin, niin siellähän on agentit ja managerit ja muut on niin kuin edustanut ihmisiä ja hoitanut niitä asioita, onnistunut kirjailijoita, näyttelijöitä, urheilijoita. Et kun mä tein Turkuun Nurmi Gamesia 10 vuotta, niin mä tutustuin tietysti Paavo Nurmen elämään hyvinkin tarkkaan myös se Jenkeissä. Niin Paavo Nurmella on ollut manageri 20-luvulla Jenkeissä. Aika huima. Toi on mielenkiintoista. Ei se itse sinne olisi mennyt. Eihän itsekseen sinne tiennyt mennä. Mm. Hän meni laivalla sinne kilpailemaan, oliko se 25 vuonna. Ja kilpaili joku 50 kertaa siellä, muun muassa Madison Square Gardenilla ja ympäri Jenkkilää. Eihän mistään taivaasta, kun ne putoivat ne kisat. Jokuhan on järjestänyt. Joku on järjestänyt tapahtumat ja joku on niin myynyt Paavon ja ostanut sinne juoksemaan, ja Paavohan sai sieltä pirusti rahaa, ja sehän on sitten se hänen juttunsa, kun se ruottalaiset juorus sitten, että se ei pystynyt osallistumaan Tukholman olympialaisiin, vai mikä se kuvio oli, eikö se oli niin, että se ei pystynyt osallistumaan olympialaisiin 32, koska ruottalaiset juorus, että se on ammattilainen, kun se on saanut rahaa Jenkeistä, ja sitten Kekkonen suuttuu ja 8 vuoden paussi ruotsiottelu ja bla bla bla. Ihan legendaarista settiä. Mutta siis agentit ja managerit, jos niinku lyhyesti oikaisee, niin nehän hoitaa bisnestä tekevän ihmisen asioita.
Eli jos se on selviä yritys ja tuommoisia rakenteita, niin et periaatteessa teikäläinen kovana tunnettuna nuorena tulevaisuuden tekijänä, niin periaatteessa jossain vaiheessa 10 vuoden päästä voi olla niin, että sulla on agentti, joka myy sua puhumaan, tiedäks, keikoille, jopa työjuttuihin. Mm. Et managerit ja agentit hoitaa ihmisten asioita. Et kyllähän mä useimmiten nyt teen talous- ja pressihommaa. Yeah. Ne on niin kuin ne jutut oikeastaan. Sitten kun sä teet talous- ja pressihommia jollekin, eli pressi, niin kuin lehdistösuhteita ja jollekin koetaan saa lisää julkisuutta, jotain koetaan vähän pitää liian vähemmällä julkisuudella ja jotain koetaan promota, niin sitten kun sä oot talous- ja lehdistö tämmöisenä päällikkönä tai duunarina jollekin, niin sitten sä oot niin sen lähipiirissä, niin sitten sulle tavallaan tulee semmoinen automaatio-oikeus on niin helposti olla muuta. Se on vaan semmoinen kuin persoonatreeneri, kato, reenaa sua salilla, niin kun sä oot 8 kertaa käynyt siellä, niin mä väitän, että juttelette sun kotioloista. Niin se lähentyy ja se suhde niin kuin syvenee. Joo, just näin. Että kyllä managerit ja agentit, niin kuin ne on mun mielestä tekee kaupallisia juttuja ja sitten näitä PR-juttuja. Mm. Se on, nyt pitää niin kuin oikaista mutkata. Niin. Että miksi joku soittaa mulle tai etsii jonkun agentin, niin se on raha tai julkisuus. Mm. Ne on ne 2 juttua. Onhan me sitten vanhan ukkona imareiltu, kun nuori turheilija ottaa yhteyttä ja sanoo, että neuvon mua, miten musta tulee maailman huippu. Mm. Että vaikka ne on koutsi, niin se imartelee on tietysti makea juttu. Että sitten mä pystyn vähän neuvomaan niitä, että ne välttäisi virheet, mitä edeltäjät on tehnyt. Mutta se on tietysti kokemusta. Mutta semmoinenkin asema pitää varmasti ansaita. Niin, totta kai siis sellainen asema pitää ansaita. Tietysti urheilupiireissä sä oot sillä omalla pitkäjänteisellä työllä tietynlaisen aseman ja aseman niin kuin saavuttanut. Ja varmaan se kertoo myös siitä, että suhun otetaan yhteyttä ja soitetaan. Mutta ehkä niin kuin ennen vanhaa, jos agenteista, managereista oli vähän tällainen kuva, että tavallaan ne vähän vetää tuolta välistä ja on vähän sellaisia viheltäjäkavereita. Niin kuin ehkä semmoinen isolle yleisölle saattaa olla piirtynyt vähän sellainen kuva. Mutta tänä päivänä, kun sä sanoit tuosta huippu-urheilusta, että joku soittaa vaikka ja kysyy, että mä haluan niin kuin maailman huipulle. Mitä sun näkemys, jos oikeasti puhutaan lajista kuin lajista, haluaa sinne maailman huipulle ja sitten tavallaan haluaa maksimoida sen oman markkina-arvoa kaiken muun, niin vaatiiko se, että sulla on taustalla niin kuin manageri? Periaatteessa mä oon aina sanonut se, usein yllättänyt ihmiset sillä, ei, et sä tarttis, että jos sä rupeisit ampujana tai ratsastajana tavoittelemaan olympialaisia aikamiehenä, koska ne on laje, missä sä voit olla 50-senäkin maailman huipulla tai ammattilaisuutta ratsastuksessa. Esteratsastuksessahan on niin kuin kenttäratsastus, niin se on täysin 450 äijä. Niin otetaan ihan esimerkkiä, jos sä rupeat tekemään sitä, niin et sä mitään manageria tai agenttia tarvii. Mutta sä tarvit, jonkun pitää tehdä ne työt. Se on ihan sama, että tekeekö ne sun työt vaikka se hevostalli, tai se hevosseura, tai se hevosurheilutaustalla liitto. Se on silleen, mä oon aina sanonut sen niin, että mä oon kannustanut jopa urheiluseuroa siihen, että tehkää yksilöurheilussakin omia huipputiimejä ja palkatkaa seuraa tyyppi, joka rupeaa pyörittämään. Et niitä ei pääse karkuun, mutta osa tätä koko yhteiskunnan muutosta läntisessä maailmassa, että yksilökeskeisyys on nostanut niin kuin päätään. Tavallaan niin kuin yksilön ytimessä ollut jo niin kuin 10 vuotta, siellä pallopeleissä tuottaa välillä vähän vaikeuksia, kun ne yksilöt on niin kuin niin isoja tähtiä. Lätkässäkin jo pikkuhiljaa, mikä on Suomen ihan ylivoimainen ykköslaji, mutta kun katsoin tätä fudista, eilenkin katselin tätä PSG-Barcelonan peliä, niin kyllähän se pisti silmään, että siellä oli siellä PSG semmoinen temppuileva Mbappé, tiedätkö, niin kuin, joka on matkalla Real Madridin vai niin, sitä vähän niin kuin tympii olla siellä. Se, mun mielestä se seisoo koko ajan paitsiossa. Koko ajan se on niin kuin mielenosoitusta, tiedätkö, niin kuin, eli siinä on esimerkki siitä, että sitten ne yksilöt pyörittää maailmaa nykyään. Niin ja kyllähän se niin kuin vaikka joku fudis on hyvä esimerkki siitä, että Mbappe tai Messi tai Ronaldo, niin se, että vaikka puhutaan joukkueurheilusta, niin ne on isompia kuin itse se yksittäinen seura, mihin ne menee. Ne liikuttaa ihan hirveän määrän, vaikka kun Messinkin kohdalla puhutaan, tavallaan puhutaan, että hirveät siirtosummat, ne on isoja, mutta samaan aikaan, kun se
mies liikkuu johonkin, niin samaan aikaan se myös sitä paljon rahaa ja paljon ihmisiä liikkuu sen mukana, vaikka niin kuin nyt on nähty, kun se meni Jenkkeihin. Että kyllähän se, niin kuin, se kertoo aika paljon tuosta niin kuin joukkueurheilussakin, miten ne yksilöt vuosi vuodelta niin kuin enemmän ja enemmän nousee sieltä niin kuin esiin. Ja mä tiedän esimerkiksi niin kuin vaikka jääkiekossa tai vaikka SM-liigassa osassa seuroissa, niin on niin kuin puhuttu tästä ja painotettu pelaajille, että hei, että te pystytte, niin kuin, vaikka te olette seurajoukkueessa ja joukkueurheilussa mukana, niin te pystytte myös itse rakentamaan itsestänne brändin, mikä on mun mielestä niin kuin hyvin sanottu ja ehkä tulevaisuudessa enemmän ja enemmän se suuntaus, että vaikka joukkueurheilussakin, niin tavallaan sieltä enemmän nousee niitä yksilöitä esiin ja ne pystyy itsestään muodostamaan jonkunnäköistä brändiä. Eihän kaikkeen tarvii, mutta jos joku haluaa. Se on just näin, ja paljon tuttuja ja kollegoita tietysti jalkapallossa, jääkiekossa, Suomessa ja maailmalla, niin ihan esimerkkinä suomalaisesta luonteenlaadusta, niin suomalaiset NHL-pelaajat, jotka taitaa olla tällä hetkellä niin kuin ihan väheksymättä selänteen ja kurin aikoja, niin me taitaa olla ihan historiallista. Että kun katsot tekstitv-legendaarissa pistepörssiin, niin se on 50 suomalaista kundia pelaa NHL:ssä tällä hetkellä. Sitten niistä kymmenkunta pelaa ihan merkittävissä rooleissa. Et ekaa kertaa ne on jopa ykkösylivoimajätkiä, Sebastian Ahot ja Rantaset ja Hintsit ja muut. Niin ne kundit ei ole hirveän kiinnostuneita suomalaisina omista brändeistään. Ja mä oon kuullut, että se saattaa vaikuttaa jopa niin, että ne saa... Sanotaan niin, että kohteliasti, että niiden palkat ei vähene, mutta ne voisi saada parempia diilejä, jos ne olisi kiinnostavampia persoonia, mikä on urheilun kannalta sinänsä ihan absurdia ja epäreilua. Mutta oikeasti suomalaiset jätkät, mä kuuntelin jotain, just tätä, niin jotenkin kuntien osalta vitti nimiä mainita, niin ne oli vaan sanonut, että ei ne jaksa sählää sen netin kanssa. Niin, pitäisi olla varmaan jotain jenkkiapureita, ties niin kuin auttamassa. Ja sit, nythän on aktivoitunut. Mä oon huomannut, sen verran pitää vanhana ukkona pysyä ajahengessä nuorten työkavereiden kautta ja vahtiin on TikTok ja muuta, että tietää, mitä siellä on käynnissä. Niin suomalaisten NHL-pelaajien vaimot on ruvennut aktivoitumaan. Se on erittäin hyvä. No sä oot lätkäosaaja, niin sä oot huomannut ihan varmaan sen. Joo, ja oon huomannut TikTokissa nimenomaan. Megana on ruvennut aktivoitumaan, ja se on oikeasti hyvä niille kundeille, vaikka kateelliset suomalaiset katselee, että no, eihän toi käydä töissä. Sehän vaan tekee pastaa ja reenaa siellä, ja suunnittelee, mitä vaatteet hän laittaa matsiin päälle. Get ready with me. Joo, get ready with me. Mutta esimerkiksi DJ Jossi ja kumppanit, niin kovin pelaa, todella aktiiviset. Vaimot, perheet, eli sieltäkin on tullut apuja. Että se pelkästään se pelaaja, että se voi myös perhe auttaa siinä jutussa, rakentaa sitä brändiä. Mutta onhan se aika hurjaa, että jotta sä saat niinku, 10 miljoonaa vuodessa diiliin, niin sun pitää pelata kuin Sidney Crosby, ja sit sun pitää olla yhtä hyvä somessa kuin DJ Jossi. Toihan on äärimmäisen mielenkiintoinen pointti, koska jollainhan se, että tavallaan urheilun kautta sä pääset isoihin niin kuin rahavirtoihin kiinni, niin, koska kaikista ei kuitenkaan voi tulla yhtä hyvin kuin Sidney Crosby, niin sähän voit rakentaa sitä omaa markkina-arvoa nimenomaan vaikka sen sosiaalisen median kautta, mikä on tänä päivän niin kuin se ykkösjuttu tai pinnalla, kuin se, että sä et välttämättä ole maailman paras pelaaja, mutta jos sun tavallaan se sosiaalisen median presenssi ja kaikki muu markkina-arvo on iso, niin se voi niin kuin, se poikii niin kuin tavallaan korreloisiin niihin peliesityksiin. Saatko se kiinni, mitä mä niinku haen niinku takaa? Se on täsmälleen näin, ja se on niinku, että siinä voisi käyttää legendaarisia markkinointijuttuja, että if you cannot handle the heat, get out of the kitchen, tai jotain tällaisia juttuja, että sehän on niinku lempiaihe, se suomalaisten toimittajien lempiaihe on niinku kysellä setämiehinä muuta, niinku, että mitä mieltä sä oot siitä, että pitääkö urheilla olla hyvä myös somessa? Ne varmaan haluaisi kuulla mun sanovan, että jokainen voi olla semmoinen kuin itse haluaa, ja niin mä usein vastaankin, että jokainen voi olla semmoinen kuin itse haluaa, ja just tasan toimia se siitä, kun itse haluaa, että edelleen niin kuin vanhemmat sukupolvet on sitä mieltä, että se on suuri häiriötekijä, koska niiden mielestä kaikki on häiriötekijöitä urheilulle ja elämälle, mutta maailma on muuttunut, informaation välitys on muuttunut, ja koko maailma on tässä taas supertaskutietokoneeksi, just mä kuuntelin F-Securen Hyppösen kirjaa, niin hän kutsui tätä joskus super
multitietokoneeksi, mikä on jokaisen taskussa, on totuus. Ja kaikki on, ajattelee, koko maailma on yhdistetty toisiinsa, ja sen on mullistanut niin koko urheilunkin, bisneksen ja kuluttamisen. Että esimerkiksi kun nyt kun on Saksassa EM Foodis kesällä, mihin Suomi harmittavasti ei päästä, pirusti harmittaa, niin se olisi sen, oliko se Slovenia vai Slovakia, Slovenia-peli ja sitten Velsi-peli vielä perään. Niin, jätkät suli, harmitti pirusti. Mutta siellä kun EM, niin ajattele, kun kisajärjestäjä televisioi sen niin kuin joka koti Euroopassa, niin sen lisäksi kaikki, onko se nyt EU-alueesta tyyli 500 miljoonaa ihmistä melkein, niin kaikki on kiinnittyneet tavallaan toisella niihin siellä oleviin tähtiin niiden sosiaalisen median välineiden kautta. Se on siis niin kuin, se on moninkertaistanut sen tapahtuman. Mä muistan olympialaisiakin, missä oli vähän niin kuin kielletty se, ettei roikuta somessa. Ettei saa olla se. Niin, ei saa vaikuttaa. Aivan. Se oli oikeasti silloin parikymmentä vuotta sitten. Mä kiersin kato 90-luvulta asti. Mä oon kiertänyt 30 vuotta melkein kaikki maailman suurimmat urheilutapahtumat, kun mä tein niin monia lajeja ampumahidosta yleisurheiluun. Se tuli sitten tuossa jossain 2010 paikkeen, se rupesi kääntymään se sosiaalisen median juttu. Mutta siis se on kyllä oikeasti silleen, että sä oot täysin oikeassa, että se urheilijabrändi, niin siinä on mukana tänä päivänä se sosiaalisen median eksistenssi. No mitäs kun nuori urheilija, yksilöurheilija esimerkiksi tämmöisessä pikkumaassa kuin Suomi pohtii perheensä kanssa sitten, että pitääkö he nyt ruveta joku somesäätäjäksi. Niin mun ammatillinen vastaus niille on se, että minkä mä sanon ihan suoraan, että jollain asteella sun pitää hanskaa se. Niin. Koska se on sun niinku tavallaan niinku kouluttautumista myös urheiluuran jälkeiseen elämään ja urheilijan pitää olla niinku mukavuusalueillaan NHL-pelaajan tai yleisurheilijan somessa, anoppilassa, yritystilaisuudessa, urheilukentällä, kotona ja Ateenan olympiastadionilla, tiedäks? Niin sitten kun se on niinku tavallaan sujut sen oma eksistenssinsä kanssa joka paikassa, niin sen ei tarvitse stressaa sillä, ja siitä ei tule häiriötekijä, koska nyt häiriötekijät tulee kuitenkin aina. Joka ikisessä lätkämatsissa niin on joku paukapää, joka yrittää sua niin kuin hiilostaa siellä, ja kaikki yleisö voi ruveta reagoimaan. Jotta sä pystyt hanskaamaan ne häiriötekijät, niin sun pitää olla comfortable zoneilla mahdollisimman monessa sektorissa, ettei niistä tule häiriötekijöitä. Että sen takia mä koulutan kaikkia, että pitää jollain asteella, pitää olla läsnä. Ja sitten toinen pointti on tosi inhimillinen. Se on se, että esimerkiksi penskat on nykyään kiinnittynyt. Ne on faneja. Se on sen urheilijan vastuu edustaa urheilijana tavallaan niin kuin roolimallina omaa lajiaan. Ihan niin kuin terveen urheilullisen ihmisen niin kuin elämä lifestylea. Että pennut voi fanittaa. Se on, ja mä sanon monesti, että paino hemmetti jotain sinne someen, että sulla on siellä tuhansia penskoja, jotka kyttää sun joka liikettä. Niin ja siis sitähän voi nimenomaan vaikka somekin, niin eihän siinä ole oikea eikä väärää tapaa tehdä. Että sä voit tehdä sitä silleen, mikä tuntuu mielekkäältä, vaikka niin kuin, jos nyt otetaan esimerkkejä vaikka, niin kuin, vaikka yleisurhan puolelta, niin kuin naisten aitajuoksu, pika-aidat on ollut hyvä esimerkki se, että tavallaan minkälaista boomia se tavallaan loi ja toi niin kuin uusia nuoria niin kuin lajin pariin, koska oli niin kuin niitä esikuvia, joita niin kuin seurata, jotka on niin kuin aktiivisia sosiaalisessa mediassa. Ja sitten myös sosiaalisessa mediassa on se puoli, että kun, mitä ehkä niin kuin urheilijat ja muut ei välttämättä niin hyvin ymmärrä, koska ne kuluttajat ja katsojat ja fanit, niin ne pääsee niin lähelle sitä ihmistä. Ja tavallaan ne pääsee elämään ehkä niin kuin, ne jopa voi kokea sitä, että ne pääsee elää sen toisen elämää. Tiedätkö, niin kuin, ja mä oon monille niin kuin monesti aina sanonut vaikka urheiluseuroille tai urheilijoillekin itsekin, että ajatelkaa sitä niin, että joku pääsee teidän kautta elämään sitä ehkä niin kuin, voi olla jopa omaa unelmaakin ja samaan aikaan se niin kuin fanittaa sua. Se on just näin, että mutta nämähän on niitä tavallaan, sä sisällöntuottajana näet ne arvot heti ja mäkään nyt luulen, mikä on kaikki asioiden asiantuntija olevani, mutta on teidän sukupolven ihmisten, että niitä on opetellut koko ajan, että pysyn ajan hengessä ja haluan oppia lisää juttuja, mutta
kyllä se näin on. Ja esimerkiksi tuo aitajuoksusukupolvi, kun tuli yleisurheilun kärkenä, siellä on itse asiassa tullut jo heitä ennen, että nämä aikanaan jo 2000-luvun alussa nämä Aki Parviaiset ja OP-karjalaiset ja sitten sen perään Tero Pitkämäet ja muut, niin vaikka ne on maakunnan kundeja ja mimmejä, niin ne aloitti sen semmoisen vuorovaikuttamisen. Ne on niin kuin mediaystävällisiä ja palvelevia ja kohteliaita ja tietysti hirveän niin kuin helposti lähestyttäviä. Ja tuo on hyvä esimerkki, että vaikka mä oon tehnyt ehkä eniten Suomessa varmaan yleisurheilua lähinnä tapahtumien kautta manageroin, niin se on tietysti parikymmentä urheilulajia touhannut ja jeesannut eri hommissa, mutta yleisurheilu eniten, niin en halua kehua edustamaani lajia, mutta yleisurheilijat on ylivoimaisia tällä hetkellä tässä niin kuin yhteiskunnassa fanien kanssa vuorovaikutuksessa. Siellä on, me listattiin justiin, siellä on tietysti 15 nimeä, jotka on asiallisen tason kansainvälisiä urheilijoita. Ei ne ole olympiavoittajia kaikki. Ei ole kukaan. Mutta ne on laadukkaita urheilijoita. Sitten kato, ne on, miten se sanoisi, meillä on yhtä aikaa semmoinen naisten lehtiindeksi. Siinä vaiheessa, kun sä kelpaat naisten lehden kanteen, niin sä oot aika pop tässä maassa. Niissä kohderyhmissä. Ja nämä on, kato, nämä kaikki nämä Noora-Lottan esirit ja Anne-Mari Korteet ja Vilma Murto ja Silja Kosonen ja Kristiina Mäkelä ja niin edespäin, niin edespäin. Ne on kaikki niin kuin hirveän kohteliaita palvelevia medialle, yleisölle, yrityksille, katsojille. Ja se on ruvennut nyt pitkässä juoksussa selkeästi pörkkimään, kun ne vielä on niin kuin aika hyviä urheilijoitakin. Vaikka ei MM-kultaa voitakaan kuin Vilma Murto tällä hetkellä. Toivotaan, että kohta pari muutakin. Niin, kyllä. Mutta siis se on jännä juttu, ne on täysin ylivoimaisia. Että vaikka lätkä ja fudis on mun sydämessä, kun mä katson SM-liigan välierien haastattelu. Niin vaikka se olisi keskelottelu, että siinä on painistettu tilanne, niin mua hävettää kaikkien puolesta. Katsojan, toimittajan, tiedäkseni niin urheilijan puolesta. Koitan sanoa jotain, niin kuin, että olkaa aitoja, älkää esittäkö, älkää yrittäkö liikaa. Et siinä vaiheessa, kun urheilijat, niin kuin nämä yleisurheilijat, hiihtäjät tulee perässä kovaa vauhtia, huomaan. Niin on tajunnut, että ole oma itsesi. Uskalla hölmöillä, uskalla mokailla, oo inhimillinen, esittele siellä sun nallekarkkejas, ihan niin kuin teet kavereilleskin, ja lakkaa leikkimästä fiksua. Meinaan monesti, kun kamera käy, tulee sellainen olo, että nyt mun tarvitsisi olla hirveän älykäs niin, ja fiksu. Siis nimenomaan, ja kun tuossa tulee se sana, mikä heti nousee mieleen, niin helposti lähestyttävä. Suomalaiset rakastaa sellaisia, suomalainenhän ei voi sietää lähtökohtaisesti ylimielistä. Sehän niin kuin, sä katsot heti nenävartta pitkin, jos joku on niin kuin vähän ylimielinen, jos tulee huono vipa, sit sä oot helposti lähestyttävä, urheilussa se toimii. Ja mä oon ihan sun kanssa täysin samaa mieltä, ja tietysti itsekin on paljon esimerkiksi jääkiekon parissa toiminut, niin se mikä on mun mielestä, niin kuin, missä ollaan jääty jälkeen, tai mikä on harmillista, sitä ei tehdä enemmän, että tuotaisi niin kuin tavallaan se yleisö vielä lähemmäksi, koska pitkässä juoksussa, niin se alkaa jossain vaiheessa kääntyä ihan varmaan itteen vastaan. Että se on aina ne tavallaan se niin sanotut hikihaastattelut, missä ei tule mitään irti. Siitä on se peli siellä kaukalossa. Mutta kun yhä enemmän tänä päivänä ihmiset haluaa nähdä sinne niin kuin pukukoppia tavallaan sinne niin kuin taustalle ja päästä niin kuin lähemmäs sitä niin kuin elämää ja sitä arkeen. Mutta monissa lajeissa sitä ei ole niin kuin ymmärretty. Tai mä en tiedä, onko se ymmärretty, mutta eikö osata antaa sille niin kuin välttämättä sitä painoarvoa. Koska sitten jossain vaiheessa käy niin, että sit lajista helposti, vaikka jos ajatellaan jääkiekko nyt esimerkkinä, niin nuorille, niin sitten saattaa helposti tulla paljon etäisempi. Kun sitten taas yleisurheilussa, kun sä vaikka katsot tuossa nyt tällä hetkellä, niin kuin siellä on meidän kärki yleisurheilijat niin kuin ulkomailla treenaamassa. Sähän periaatteessa niin kuin pystyt elämään sen koko leirin niiden mukaan, jos katsot, mitä ne tekee, ja ne on niin kuin helposti lähestyttäviä. Se on just näin, ja kyllähän ei siis, lätkä on hyvä esimerkki, kun se on Suomen ykköslaji, ja yksilöurheilussa aina ne kokee se välillä ahdistavaksi, kun meni lonkalta heitä, että lätkä on Suomen ylivoimainen ykkönen, ja muut lajit tulee siellä 11, ja kaikki pyörii aina penkissä, että et mikä lätkäpelle toi on. Niin. Mutta siis kyllähän jääkiekko miljardibisneksenä, niin kyllä siellä kaikki ne on mietitty, että esimerkiksi nyt kun on välierä, käynnissä SM-liigassa, niin siellä
kopeissa on kamerat. Mm. Et kyllähän niin siellä on katsoja viety sinne ytimeen. Me nähdään vähän, että minkä banaani se ottaa siellä se tyyppi, kun se menee koppiin. Ja mitä se tyyppi, ja sitten huomaa, että joku lähtee heti vessaan, heittää kamat pois. Siellä tapahtuu paljon sassia. Mutta sitten, ja onhan ne, kyllähän ne kouluttaa seuratasolla ja liittotasolla niin kuin näitä kundeja esiintymään ja muuta, mutta sitten välillä vaan tulee mieleen, että se Hogi Jarkoni saa vallan, ja kun kaikki ei ole yhtä hauskoja kuin Jori Lehterä, ja kaikki ei ole yhtä kovia juttelemaan. Mä just nauroin kaverille, että kuopiolaiset urheilijat on hirveän helposti lähestytty, kun on siellä hölöttäjiä. Ja vaikka olisi Rissanen tai Kiiskinen haastattelussa, niin aina virnuilee siinä, kun on luonnostaan semmoisia persoonia. Mutta kun suomalainen lähtökohtaisesti ei ole ulospäin suuntautunut, niin sen takia hirveästi pitää tehdä duunia sen eteen, koko ajan rohkaista niitä. Ja sitten mä kutsun tätä uutta sukupolvea matkia sukupolveksi. Kun ne on niin kuin matkimalla opetelleet kaiken toisiltaan, niin sitten kun se lumipallo lähtee pyöriin niin kuin yleisurheilussa, niin ne matkii toisiltaan. Ne antaa koko ajan mallia toisilleen. Et sinne tulee, kato, nuorten kisojen mitallisti telkkarihaastatteluun, niin osaa jännittää niin paljon, että ne pysyisi pystyssä, mutta sitten kun ne pääsee vauhtiin, ne rupeaa juttelemaan, että olipa kiva, että iskä heitti mut tänään kisoihin ja pysäytti ABC syömään lihapullia, kun ei ollut muuta ruokaa. Että niitä ihmiset haluaa kuulla elämänmakusta, samaistuttavaa tarinaa. Mutta se on jännä juttu, että ennen aikaa ajateltiin, niin kun ollaan kuvattavana jossain. Ihan jokainen ajatteli, minäkin, se on niin kuin virallinen ja pitää olla niin kuin fiksu ja älykäs, eikä saa olla oma itsensä. Silleen, että kyllähän lätkäkin tulee, mutta joo, kyllä mä väliin niissä oikeasti niissä lätkähaastatteluissa, niin en vitti nimet sano ketään pelaajia, että ne epäkohtelias, mutta kaikkien puolesta hävettää sen haastattelija, että päästäkää nyt pois se siitä, että äkkiä mainoksi. Toi on ihan totta. Hei, sä sanoit aikaisemmin, että sulla on pitkä historia Turun Paavo Nurmi Games, josta on niin kuin tänä päivänä tullut äärimmäisen hieno tapahtuma ja ehkä jonain päivänä niin kuin saadaan nauttia siitä, että Turussa jopa timanttiliigatason kilpailu järjestettäisiin. Nyt ollaan niin kuin isolle yleisölle, niin nyt ollaan yhden alempana siitä tavallaan yleisurheilussa timanttiliigasta, eli korkeammasta sarjatasosta, mutta sä olit siinä pitkään mukana, nyt oot jättäytynyt pois, mutta tänä päivänä sehän on niin kuin ihan massiivinen tapahtuma. Siellä on niin kuin maailmalta paljon. Siis puhutaan nyt maailman absoluuttiselta huipulta yleisurheilijoita kilpailemassa ja muuta, mutta kysymys kuuluu, että miten siitä on saatu tehtyä, rakennettua tollainen, niin kuin, mä käytän jopa termiä jossain määrin ilmiö, niin kuin Suomessa. Kyllä se, ilman että menee foininkin asti, niin kyllä se tausta varmaan tulee ihan siitä, että siinä on niin kuin eväitä. Et se on ihan sama, että rupeat tekemään mitä tahansa urheilujuttua tai jonkun urheilijan managerointijuttua tai tapahtumaa, niin pitää tiukka alkuanalyysi, mun lempia asia. Koittaa etsiä sieltä kaikki hyvät ja huonot jutut ja sitten yrittää niistä lähteä rakentamaan. Ja siinä oli hirveän hyvää se, että se on perustettu se kisa vuonna 57. Ja sen kisa on lähtenyt liikkeelle siitä, että Nurmi sai sen syntymäpäivä lahjaksi nimikkokisan omalta seuraltaan. Että siinä on hyvä tarina lähtee rakentamaan, mutta sitten 2012 vuonna, kun Turun Urheiluliitto otti yhteyttä muuhun, Salosen Jari, mä olin ollut siellä 90-luvulla jo jeesaamassa niiden 100-vuotisjuhlia, niin sanoi, että tämä on kuistunut tämä kisa, että mitä jos nostetaan tämä takaisin paidasvaloihin, tämä kisa, niin kyllähän se varmaan Turun Urheiluliitto on ollut katoa aikanaan Suomen suuri urheiluseura. Että Suomessa oli Tampereen pyrintö, Oulun pyrintö ja Turun Urheiluliitto. Niissä oli joku niin kuin yli 6000 jäsentä. Että niin kuin ihan älyttömiä. Turun Urheiluliitto omistaa Turun kaupungin keskustasta niin kuin parikymmentä kerrostaloa. Eli siellä on näitä tämmöisiä niin kuin rakennejuttuja. Turun Urheiluliitto on ollut Suomen suuri urheiluseura. Niillä on itsetuntoa, rohkeutta, kontaktit kaupungin suuntaan. Sitten se niin kuin lähtee se juttu ja sitten yleisurheilu on pitkät perinteet siellä, Paavo Nurmen kotipaikka ja bla bla bla. Siitä me lähdettiin sitä sitten leipomaan ja ihan tehtiin nykyaikainen nöyrä tuote. Todettiin heti, että yhden päivän kisa ei riitä mihinkä. Pitää olla ympärivuotista toimintaa, koska me taistellaan mediatilasta,
siellä Turun taisteltiin mediatilasta, sponsorirahasta, yleisömielenkiinnosta, jääkiekkoa, jalkapalloa, lentopalloa, koripalloa vastaan, niin taklataan heti se, sillä me ollaan ympärivuotinen. Eli siellä on ympärivuotisesti kaikkea härpäkettä ja hilavitkutinta, milloin joulukonserttia hyvän tekeväisyyden vuoksi ja milloin tota, mitäkin penskojen koulukiertuetta ja in the name of Paavo Nurmi. Rakennettiin ympärivuotinen tuote siitä, kopioitiin maailmalta urheiluvestivaalimalleja ja sitten se kisaviikko, niin nöyrästi 10 vuotta vaan tehtiin hommia ja koko ajan parannettiin sitä Turun kaupungin, ministeriön, Ylen kanssa yhteistyössä, parikymmentä yritystä, urheilijoiden kanssa. Voisi sanoa, että aivan mielenpikainen duunimäärä, koska ei meitä ollut siellä töissä kuin pari tyyppiä. Mä olin periaatteessa niin vähän puolet ajasta niin myynyt sinne viestintäjohtajana ja brändiukkona, toisena perustajana. Sitten oli operatiivinen johtaja Salperi Veera, nuori daami, koulutettiin entinen juoksija, KTM, 10. vuodessa siihen pomoksi. Et tosi pienen porukan, että aivan järjet vastasta ja mielenpikainen määrä duunia semmoisen kasaamisessa. Mutta tehtiin sitä niin kuin se pitää tehdä, että osallistettiin kaikki lajit eri tavoilla, muun muassa ei mitään, että me tykätään jääkiekosta jalkapallosta, vaan meillä esimerkiksi Turussa oli siinä kisassa, niin Turun nopein kisa prime timeissa, 60 metriä, lätkä, foodies, lenttis, jenkkifoodies, säbä, siinä on juossut muun muassa Mikko Rantanen siinä kisassa. Eli tavallaan sä voit kertoa, että sä arvostat muut lajeja, mutta paskanlästytyksi siksi, että tee jotain, näytä, että sä arvostat. Eihän ne malttanut olla pois ne lätkäpenat siellä, kun ne tuli katsoa kavereita, se hölmöily ja juoksuu sinne. Että tavallaan niin kuin hemmetin nöyrää duunia, että niin kuin, ei nöyristele, mutta tosi nöyrästi osallistaa ja se kasaa kaikkia rahastaan. Se onkin, me kasattiin siellä joku 1,2 miljoonaa vuodessa kaupungilta ja yrityksiltä ja lipunmyynnillä ja ei ole rakettitiedettä. Ja mä menin sinne, mä aina muutosukkona, kehitysukkona. Mä olin siellä 10 vuotta koronan ja oman terveyden takia varmaan se venyi näin pitkäksi yleensä. Mä oon 5-6 vuotta nois, koska muutos ei ole pysyvä olotila. Nyt seuraavien parin 3 vuoden aikana mitataan niiden niinku rahkeet, että jääkö se olemaan tolle tasolle ja jopa nousee. Siellä on hyvä uutta sukupolvea koulutettu, joka pyörittää. Sitä ei pyöritä 70-vuotiaat, niin kuin moni urheilu pyörittää Suomessa. Että siellä on niin kuin nuorta sukupolvea, että nyt se mitataan, että onko niin rahkeita. Ne on nyt siinä kultatasolla. Ja no mitä sä sanot, jos puhutaan, niin kuin siitähän on ollut niin kuin viime vuosina aika paljonkin mediassa esimerkiksi puhetta, että joko nyt pystyttäisikö ottaa se steppi, että kuitenkin niin kuin päästäisiin sille ylimmälle tasolle. Vaikka se on nyt jo valtavan kokoinen niin kuin tapahtuma, ei pidä ymmärtää väärin, mutta sitten on vielä niin kuin askel otettu. Vähän niin kuin NHL tavallaan, sitä voi pelata timanttiliigaa ehkä siihen. Se on hilattu nyt top 20 tapahtumaksi maailmassa, ja maailmassa on yli 1000 yleisurheilukilpailua, niin, ja se ranking tulee suorituspisteestä. Että se ei tule siitä, että onko makkarat kylmiä vai lämpimiä. Se stadikkahan on 80-luvun mausoleumia. Turun kaupungin pomot, mun hyvin tuttuja, niin näin loukkaantuu, kun mä sanon, mutta se on ihan mauseleomissa. Mua hävettää aina, kun vieraat menee sinne vessaan ja siellä vessa saa siihen navetalle. Olympiastadion oli ihan sama aikana oli, ennen kuin se remontoitiin. Mutta se niin kuin pari 300 000 ne laittaa rahaa joka viikko, kun on kisat ja se meikataan niin kuin lehistötilat ja yleisöpalvelutilat, ihan WC-määrät ja kaikki muut. Mutta siis se vaatii heiltä, se on sillä tavalla, niin kun ollaan tuossa maailmansarjassa, että jos jääkiekossa ja hiihdossa noissa on vähän helpompi toimia kansainvälisesti, mutta yleisurheilussa ja muissa maailmanlaajuisissa urheilulajissa, niin se ei ole ihan helppo peli. Valitettavasti joutuu sanoa, että se timanttiliigan nousu ei ole pelkästään omissa käsissä. Kun se timanttiliiga on yhtiö maailmanliiton kyljessä, mutta sitä pitää yrittää, sitä pitää oikeasti yrittää kaupungin ja ministeriöiden ja muiden kanssa, koska se on ihan mieletön yhtälö. Että jos se on nyt vaikka 1 000 000 se budjetti, niin sinä päivänä, kun sen pääset timanttiliigaa, niin sä saat 500 000 vuodessa TV-korvauksia. Ei voi sanoa, että sen jälkeen se kilpailujärjestäminen on lasten leikkiä.
sille porukalle. Niin, kyllä. Kato, kun yhtäkkiä tulee niin kuin 50% lisää rahaa, plus palkintoja kautta vetovoima, plus urheilijoiden vetovoima, ne haluaa entistä enemmän sinne. Niin, kyllä. Tiedätkö, niin kuin, ei Ingebrigtsenit ja Duplantiksi, jotka suostuu olemaan pois sen jälkeen. Niin. Ja nythän niihin ei ole vielä riittänyt rahat. Mm. Että varmaan kovin rahainvestoit vuosien varrella, ilman että saan lukuja sanoa, koska edes sieltä pois lähdettyä, niin oli se, se ranskalaiseiväspoika, se Robert Laville, niin se oli isoin investointi silloin vuonna 2017. Niin Ja siis vaikka luvuissa puhuu, niin sen verran itsekin tiedän. Sanotaan, että se ei ole halpaa touhua. Ei, se on kymmeniä tuhansia, sen voi sanoa. Michael Johnson oli aikanaan se 400 juoksessa, se oli 100 000. Kyllä mä yritin meidän siellä Turussa, se on mainio kaksikko, isä ja poika, Arttu Salonen, kun nyt jo 30 valtiotieteilijä, niin sitä urheiluhankintaa tekee. Kyllä mä yritin nyt liekittää siihen, että menkää nyt se Boltti. Koska me haluttiin sitten brändiukot, että hommatkaa se Boltti tai Moufara. Moufara sinne, mutta kyllä ne yhteyksiä piti niihin jo Simsillä, se oli se managerin nimi. Ne piti yhteyksiä jo ja tuommoisia. Nyt mä oon viimeiset vuodet piruunin niille sinne, että tuokaa ne hemmetti sen Ingebrigtsenin perhe tänne joka vuosi. Koska jos tuolla on Ingebrigtsen siellä Turussa, nehän sieltä voi olla pois. Niin, sehän pitää mennä livenä kattoo, kun ne oikeasti juoksee ja voittaa piruviäköön vielä vaalea kundi. On, se on ihan tummien vallo, niin kuin, tavallaan omimmassa lajissa, niin tekee mitä haluaa. Mutta siis se vaatii kovaa duunia ja niiden täytyy päästä siihen timanttiliigakierteeseen. Siellä on kato Ostrava ja Hengelo ja isojen maiden merkittäviä kisapaikkakuntia, joilla on myös 50 vuoden historia, jotka on ihan samalla tasolla kuin Turku ollut monta vuotta. Ja esimerkiksi Ostravassa mä kävin yhtenä vuotena, kävin katsoa siellä, niin se on sellainen pikkuinen 20 000 ihmisen stadion katettu koko stadikka ihan täydellinen, että ei liian iso eikä liian pieni. Ja hotelli vieressä, vaikka onkin Itä-Tsekissä teollisuuskaupunki, niin kova on taisto, mutta ei voi mitään, mutta toivon, kun mun mielestä pitäisi olla, siellä on Pihlakosken Antti nyt puheenjohtajana, jolla ne vöötätetyksiä ja EA-hallituksen tyyppinä ne kaikki suhteet, niin mun mielestä nyt pitää seistä kaasulla. Niille ei saisi olla kuin yksi tavoite ja se timanttiliiga. Keinoja kaehtamatta, koska sitten se toisi entis enemmän sitä niin kuin jerkkua siihen hommaan kaikilla tavalla. Mutta siinä on Tukholma, eikö se ole niin, Tukholma Oslo on myös siinä timanttiliigassa? Joo, Tukholma Oslo. Mä en tiedä, kuinka monta Pohjoismaa paikki saa sitten saa, mutta ei sille mitään esteitä ole. No yksi tietysti iso juttu. Nyt uusi projekti, missä olet mukana, niin EM-kisat, yleisurheilun EM-kisat Suomeen tavoitteena 2030. Joo, se talvella se rupesi lentämään se juttu. Se viime kesänä Urheiluliitto rupesi siitä unelmoimaan. Se on se puheenjohtaja Pakarisen Riikka sanoi se ekaa kertaa ääneen siellä Espoon nuorten kisoissa. Varmaan sen 10 mitallin huumassa. äläpä. Niin ajattelin, että niille urheilijoille olisi 30 vuonna mahdollisuus koti-EM-kisossa. Joo, se lähti lentoon ja nyt sitten helmikuusta asti mä oon sitä vetänyt sitä hanketta ja hakua. Ja se on semmoinen juttu, että toi valtio ja stadi laittoi 337 miljoonaa olympiastadioniin, joka on yleisurheilulle tehty. Se ei ole niin kuin eurooppalaiset jalkapallostadionit ilman juoksuratoja, vaan se on yleisurheilustadion, missä myös jalkapallo saa pelaa. Se on kansallispyhättö. Niin mun mielestä se olisi kovin outoa, jos Suomessa ei tavoiteltaisi ja unelmoitaisi siitä, että siellä valtion upeeseen kuntoon laittamalla stadikalla ei olisi yleisurheilua. Musta se on ihan absurdia, niin mä saattelen. MM-juna rupeaa olemaan niin iso jo, että siihen kelkkaan voi olla, että me ei enää ehditä. Mä oon Pihlakosken ja noit VA-tyypet, VA siis Vöötätytikse, Maailmanliitto, niin siellä on semmoiset, puhutaan sadoista miljoonista joka kisoissa. Että se on niin, niin iso leikki, mutta EM-hommassa niin meillä on mahdollisuuksia hakea, saada niitä kisoja. Suomi on tosi arvostettu kisajärjestäjä. Täällä on jatkuvasti 2-3 kisoja, joka vuosi nurmikisat. Ja me oltu suunnannäyttäjä. Et ehkä muista, mutta 83 ekat MM-kisatkin oli Suomessa.
No sitä en muista. Se oli, kato, eka MM-kisat. Sitten 94 oli huikeet EM-kisat täällä. Lätkähän tuli mukaan vasta 2000-luvulla isommin tapahtumiin. Yleisurheilu on ollut suunnannäyttäjä suurtapahtumien tekemisessä. Lahti oli lumiurheilupuolella 80-luvulla, 90-luvulla tosi iso toimija. Ampumahiihtoon ja maastohiihtoon, mutta siis yleisurheilu on ollut suunnannäyttäjä siinä jutussa. Ja mun mielestä niin nämä nykysukupolvet, nyt kun Suomessa on vielä yleisurheilu hyvä buumi, ja niin ne ansaitsee sen kotikisaelämyksen yhteisöllisesti yleisön kanssa. Meinaan, itse olen saanut olla mukana niin 94, 2005 ja 2012, niin se on jopa 10 vuoden piristysruiske. Urheiluliiton sisällä, niin info taisit kovasti joka paikkaan ja myös ulospäin, niin just käydään läpi näitä argumenttiyhtälöitä, niin mä itse asiassa yksi asia sanoa, minkä takia ne kisat pitää yrittää saada Suomeen, niin on se, että siitä syntyy 10 vuoden lajibuumi, ja se lajibuumi syntyy rahapuolella. Mä itse sain nähdä silloin sitä 2005 ja 94 aikaa, eli yleisurheilu nousee sponsorimarkkinalla jopa jalkapallon ja jääkiekon haastajaksi, jos siihen saadaan ton tyyppinen lisäboosteri. Kato, kun on, siellä on ne hyvät persoonat, ok, menestys, paljon telkkaria, mutta siitä ihan rehellisesti täytyy sanoa, että yleisurheilu, yksilöurheilu ei pärjää lätkällä ja futikselle sponsorimarkkinalla. Se on kadu tosiasia. Mutta sitten jos tulee tuonne boosteri, niin se tuo. Ja yleisurheiluhan tällä hetkellä niin kuin se on hyvässä nosteessa, eikä vähiten käy kiittäminen, jos ajatellaan vaikka Münchenin, niin sitä menestystä tavallaan. Siitäkin huomaa, että kun siellä tuli sitä menestystä, niin se ruokkii, niin kuin, se ruokkii koko sitä toimintaa, se ruokkii sitä ympäristöä, se antaa sellaista lisäpotkua niin kuin koko lajille. Joo, se on just näin, ja se kaupallinen, se on oikeasti tosi iso. Tietysti se on mulle luontainen asia puhukin ehkä, vaikka onkin jo puoli jalkaa eläkkeellä oleva vanha ukko, mutta silti niin siitä hyötyy kaikki. Eli tavallaan se vetovoiman lisääntyminen lajibuumin kasvaessa, niin se korreloituu. Esimerkiksi yleisurheilussa on 600 seuraa, ehkä 400 vähän aktiivisempaa, niin penskojen vanhemmat vie enemmän niitä yleisurheilua. Urheiluseurat saa kerättyä rahaa paremmin. Yksilöurheilijat saa enemmän rahaa, tapahtumat saa myytyä paremmin tuotteita, liitto saa myytyä paremmin tuotteita. Et se on kuitenkin, kun puhutaan bisneksestä, niin lätkä on Suomessa miljardibisnes. Sitten 100 miljoonan mittasuhteessa on jalkapallo. Sitten kaikki muut, koris, yleisurheilu, hiihto, nämä muut jättiläiset, ne puhutaan parinkymmenen miljoonan kokonaistoimintaympäristöstä. Se on niin dramaattisia ne tavallaan niin kuin ne mittasuhdeerot. Ja nämä on tosi mutkat suoraksi niin kuin mittasuhteita, niin, mutta siis saa mittasuhteita. Niin tavallaan sen takia on tärkeää, että se lajibuumi saataisiin niin kuin pöhinä päälle. Ja sitten se, just, että se lajibuumi on mulle se ykkösjuttu, miksi mä. Sitten se stadikka on niin huikea, että kyllä kiva yrittää sitä juttua. Ja sitten ehkä kolmas juttu, miksi mä oon siitä aika innostunut. Ja vaikka piti vähän aluksi innostaa itseä, että mä taas jaksaan ruveta painaa. Oli vähän yleisurheiluähky tuossa joulumaisemissa, kun huomasi, että ei tarvitsekaan joka aamu miettiä Paavo Nurmea, mutta äkkiä. Mut sai sitten niinku innostettua siihen. Kolmas syy on sitten se, että mä koen oikeasti tekemäni hyvää, että kun aktiivisesti, jopa aggressiivisesti haetaan kisoja Suomeen, niin me saadaan ne 30 tai 34 tai 38, mutta ei saada, jos ei haeta. Niin. Joo, ja toi on hyvä pointti, että ei se, kukaan ei tule ovelta pyytämään tai koputtamaan ja muuta. Hei, mun on pakko, sä oot kirjoittanut tuossa, tästä on aikaa jo, kirjan manageri, mitä tehtiin rahaa, julkisuutta ja menestystarinoita. Mutta koska ihmisiä kiinnostaa aina nimet, niin täällä on esimerkiksi niin kuin, sun muutama suojat jotkin maininnut, mutta aikanaan oot manageroinut muun muassa Kaisa Mäkäräistä, Petra Ollia, Olli-Pekka Karjalaista, Aki Parviaista, ihan nyt niin kuin muutama nimi vaan mainitakseen, mutta noihän on niin kuin Suomen kärkiurheilijoita ollut silloin omassa primetimeissaan, niin kuinka helppoa tai vaikea, että se on niin kuin suomalaista tuollaista huippua myydä niin kuin Suomessa? Mietitään manageroinnin näkökulmasta.
Ysärillä, kun mä aloitin niitä hommia, niin yritykset oli kiinnostuneita Aki Parviaisista. Ja kyllä kato, kun silloin medioita oli vain parikymmentä koko maassa, niin periaatteessa Hesari, STT ja pari muuta lehteä päätti, että onko tuo tyyppi kiinnostaa vai ei. Mutta sitten jos tekee tarpeeksi kovin tuloksia, niin se on ihan sama, että haluatko joku jotain vai siitä pitää kirjoittaa. Niin kyllähän yritykset halusivat supertähtiä silloinkin. Ne halusivat näitä tilaisuuksiinsa puhumaan ja muuta. Mutta silloin oli 90-luvulla, kun oli järjestelmä keskiössä, niin liitot teki ihan kaikkensa. Et urheilijalle olisi mitään oikeuksia. Sitten kun siellä pyöri, kun urheilijat rupesivat ottaa yhteyttä apumiehiin ja yritti etsiä managereita itselleen kissojen ja koirien kanssa 90-luvulla, niin liitot teki ihan kaikkensa, että ne olisi tuhonnut sen homman. Koska eihän urheilijalla ollut edes oikeutta laittaa omaa asuunsa mitään mainosta, eikä mitään tiedoksi niin kuin kaupallisia oikeuksia. Että liittohan ne omistaa. Ne on heidän niin kuin kapalossa oli. Sitten tulee joku hemmetin liuhutukka manageri ja sanoo, että joo, mä omistan tämän oikeuden. Mulla on paperi tästä. Siinä on semmoinen niin kuin pam juttu. Mutta kyllä mä ne rahat kerättiin 90-luvullakin. Että sitten mä oon ajatellut aina silleen, että ja harmittanut välillä edellisten niin kuin vielä kauempaa vuosikymmenen urheilijoiden, että oot siis ollut painija tai yleisurheilija tai hiihtäjä, niin se on tosi epäreilu, että jos uran jälkeen on vaan niin kuin komeat mitallit kaapissa ja rakot käsissä. Niin kuin se hirveä epäreilu ajatus on, että jos ne on ollut kansainsankareita. Okei, liitot keräs rahat ja teki tulevaisuuden tähtiä. Niin. Mutta kyllä mä oon ajatellut aina sen niin yksioikoisesti, että urheilusta pitää kansallisessakin niin kuin lajissa, kun ei puhuta mistään formulasta tai NHL-tienisteistä, niin sitten pitää hyötyä urheilijalle, joka on menestynyt sen verran, että se saa ostettu itselleen talot ja asunnot ja vielä kesämökitkin. Jotta urheiluuran jälkeen, niin sitten jos haluaa ruveta kouluun käymään lisää ja muuta, niin on ainakin perusturva, että rahalla on semmoinen kummallinen, se ei tee ketään autua, se on, mutta se rauhoittaa. Että jos sulla on asunto ja kesämökki, niin sä oot vähän rennompi, että voit elää vaikka niin puhekeikoilla tai niin kuin Miedon Jussi, ihan huikea kaveri, niin sehän pyöritti kooraudassa ympäriinsä niitä kaikemman härveleitä vuosikymmeniä. Joo, että kyllä silleen, niin kuin, kyllä urheilija, että jos on kova urheilija, arvokisa mitallisti Suomessa, niin olympialajissa tai muuten merkityksen lajissa, niin sen on kyllä aina saanut myytyä, niin mä sen koin. Ja me opeteltiin jutut silloin, Parvi ja se Aki, vieläkin keihäheiton hallitseva Suomen ennätysmies, niin Akin kanssa me paljon niitä opeteltiin. Hän oli semmoinen niin kuin kaveri, että Aki sanoi mulle 90-luvulla jo, että sä pidät mapit ja muut ajennuksesta, hän heittää keihästä. Silloin oli tietokoneet, hän oli mappeja. Että hommat rahat hänelle ja sitten hän halusi oppia, hän halusi koulutusta, hän halusi oppia esiintymään haastatteluissa, yritystilaisuuksissa. Mä muistan ikuisesti Parvi ja se Akin kanssa yhden ihan legendaarisen jutun, kun hän heitti Suomen ennätyksen kuortaneella ja hän oli ollut sen viikon, se taisi olla 99 jo, tai joku tämmöinen jo, niin hän oli kipeänä ja sitten hän kuitenkin oli halunnut kisapäivään Peugeotin maahantuojan tilaisuuden kuortaneen urheiluopistolla, koska formulatähdetkin käy 2 tuntia ennen kisaa haastatteluissa. Niin minkä takia mukaan hän ei voisi käydä? Ennen Suomessa suunnilleen 3 päiväksi mentiin mököttämään. Ja joo, pitää rauhoittua ja fokus kisaa. Joo, katsomaan. Ja ei kaikille toimittajille sanokaan, että meikään helvettiin pyörivästi aloista. Ja me keskitytään nyt. Nyt kukaan ei saa yhtä. Sitten joku itsestään liikaa luulee manageri vielä sanoi, että vai minuun yhteydet ja muuta. Aki meni 2 tuntia ennen kisaa. Se sanoi siellä, mä muistan siellä pökön tilaisuudessa, että juttelin niitä näitä jakonimmareita korttia, että olo on löysä kuin banaani, että hän on ollut kipeänä kuumessa alkuviikosta, että älkää odotako liikoja. Mutta se, vaan että hän halusi kehittyä, mennä ennen kisaa tilaisuuksiin ja muihin. Ja sitten ajattelin sillä, että jos formuli jatkat sen jälkeen menee ajaa 300 päin seinää, missä voi kuolla, niin hän kuitenkin vaan heittää keihästä. Että siellä ei kukaan heitä häntä. Ja sitten se heitti 93 Suomen ennätyksen siellä, jonka muuten eräs Antero Merenranta Ylellä huusi niin, että vieläkin kitarisoihin sattuu. Ja itse asiassa selosti sen. Itse asiassa, jos en ihan väärin muista, niin mä saatan olla hyvin nuorena poikana, mutta olin itsekin paikan päällä kyseessä tapahtumassa. Muistan itse asiassa Parviaisen Akista, koska on Nastolasta alun perin, niin aikanaan Pajolahteenhan Parviaiselle rakennettiin
Arva, kun hän rakensi sen talon. Hän ei meidän halunnut tehdä mitään, kun heittää keihästä. Rakennuta mulle talo. Ja sitten hän sinne vielä, siis Parviaista on pakko ottaa, siis Pajulahteenhan rakennettiin erikseen heitto, se alusta. Nimenomaan, oliko jotain, jos muistan oikein, oliko niin, että jotain kisoja varten se tartani tavallaan sinne? Menikö näin? Joo, se reenasi, kun Joensuussa oli niin huonot olosuhteet silloin, se oli sellainen kylmä halli, niin se olosuhde justiin, Aki muutti silloin tuota Nastolaa ja tehtiin sille talo siihen kukkulolle, missä asui myös Tuuli Matinsalo, joka on Sarkkisen Pasin kanssa naimisissa. Huomasitko just, että nyt on poika pääsi olympialaisiin painissa. Joo, se on kova kaveri ja vielä piru harrastettu iso luokka, missä se painii. Joo, Aki reenasi siellä yötä päivää. Pusa Leksa valmenti sitä silloin just olosuhteisiin. Ja siellähän ne reenasi sitten sille sen, se halusi heittää 100 metriä ja rikkoi itsensä sitten. Mutta kyllä se MM Edmontonissa hopeavia heitti sitten siellä asuttua. Mutta sitten hän muutti aika takaisin, nopeasti takaisin niin Tuupavaaraan Itä-Suomeen. Mm. Joo, siellä on vielä se tartanne, että jos jollain on käyttöön, sinne vaan heittelemään. Hei, mä rupean tässä vaiheessa kiittelemään. Tässä on kello, kun katsoin, niin melkein tunti mennyt. Aika on mennyt kuin ilta, missä vai miten se sanonta menee. Hei, kiitos sulle vierailusta. Onko jotain sellaista mielen päällä, mitä nyt ehdottomasti haluat? Ei, kyllä tämä, jos joku on vielä hereillä näiden mun juttujen jälkeen, niin ei tuota pitempää. Että ei mitään. Täytyy toivoa, että suomalaiset ottaa tässä. Meillä on ollut suomalaisessa urheilussa niin tässä viime vuosina niin ihan hyvä buuki ja lätkät ja korikset ja furikset ja lentikset ja golfit ja aika laaja rintama suomalaiset on pärjännyt. Ja täytyy toivoa, että se jatkuu. Että nyt on viimeinen vuosi ollut vähän nihkeetä, että on vähän tullut käkeen. Mutta sitten taas toisaalta urheilu on tuolla tasolla, niin lätkähän voitti MM-kulta ja olympiahommaa justiin. Ja furis nyt putosi. Että toivotaan, että urheilija pärjää. Ja tämähän on hurja kesä taas tulossa. On yleisölu EM ja furis EM ja olympialaisia, että se on ihan mukavaa, että on seurattavaa. Mutta ei mitään, kiitos kovasti, että sain tulla. Hei, kiitos sulle. Kiitos kaikille kuuntelijoille, katsojille ja ensi kertaan. Moi moi. Kiitos.